Paljon riittää sitä? Ota vähän lisää. Noin. No niin, sitten me saadaan taas jollain ihme tempulla. Noin. Takaisin. Mitäs nyt meni aika hyvin. Nyt me mitataan uudelleen, eli otat sen lämpömittari. Mä voin vaikka pidellä tällä aikaa. Joo. Kyllä siinä aika, kun aika hajukin, eli tuoksu alkaa olla jo. No mitä sä sanot? Se on vanha virsi, se on se 25 astetta, eli se on ihan järjestyksessä tää asia. Ja seuraavaksi meillä on tässä viinihiiva, joka lisätään sinne joukkoon. Katsotaan, miten nätisti me saadaan se sinne. Se on viinihiiva, näin. Ja me annetaan nyt sitten sen viinihiivan olla sekoituksen jälkeen siellä peitetyssä mukissa noin 15. Siis minä nyt sekoitan tätä. Se olisi minusta miellyttävä, jos sä suostuisit yhteistyöhön. Ja tämän jälkeen siis peitet. Joo, 15 minuuttia sen jälkeen peitetyssä tilassa ja sen jälkeen me sitten jatketaan. Joo. Näin tää viinihiiva on seissyt 15 minuuttia, jos sä hoitaisit sitä nyt vähän aikaa. Eli nyt me kaadetaan tää turvannut hiiva käymissankkuun. Noin, se on siellä. Joo, ja ihan oikein teet. Nyt nimittäin ei saa sekoittaa. Eli nyt laitetaan kansi paikalle. Sulla on kansi siellä. Ja painetaan se oikein kunnolla kiinni. Tää on aika hyvin nää kannet, kyllä ne napsahtaa sillä, että sen kuulee ihan, että se on todellakin kiinni. Ja seuraavaksi otetaan vesilukko käyttöön. Ja vesilukko on tämä loistava keksintö. Ja sinne kaadetaan vettä. Tää on se, kun alkaa sitten kuplia kivasti. Käyminen lähtee liikkeelle. Noin, ja se laitetaan sitten tänne näin, ja katsotaan miten tässä nyt käy, kaatuuko, oho, sehän viheltää niin iloisesti, kaatuuko meistä jompikumpi. Tämä vesilukko on kätevä keksintö, se päästää käymisprosessissa syntyvän hiilidioksidin läpi, mutta ei päästä sisään pölyä tai ilmaa, joka voisi pilata viini. No niin, eli siis nyt vaan odotellaan niinkin. Sä alat oppia, nyt odotellaan todellakin. Eli nyt laitamme astian huoneen lämpöiseen paikkaan. Paikka ei saa kuitenkaan olla vetonen, sillä viini tarvitsee käydäkseen tasaisen lämpötilan. Ja prosessi käynnistyy muutaman tunnin kuluessa, eli silloin se käyminen alkaa. Ensimmäisten päivien aikana se on hyvin aktiivinen ja vesilukko kuplii varsin iloisesti. Nythän se ei vielä kupli. Ja alussa pitäisi sekoittaa viinimehua kunnolla kerran pari päivässä. Ja 2-3 viikon käymisen jälkeen viinimehu maistuu kuivalta ja sen ominaispaino on silloin 990 ja 1000 välillä. Jos synkkää mieltäs viiniin hukutat, valitse seuraas miesten viisaimmat tai armain nuoruus, jonka kulmilla iloja kuulaat ruusut kukkivat. Ja nyt vihdoin ja viimein me aloitamme viinin selvittämisen. Marjat ovat tehtävänsä tehneet, eli nyt otetaan marjat pois. Ja mä vähän puristan niitä tuossa noin. No, voit ottaa sen. No. Viimeiset maut irti. Joo. No niin. Ne oli siinä ja sitten meillä alkaa hyvin mielenkiintoinen vaihe, eli tää viinin lappoaminen. Tää on tällainen häkkyrä ja nyt mä syöksyn tänne. Tähän on muuten laitettu sideharso sitten tänne päin sen takia, ettei sieltä lähde sakat läpi. Se on ihan sitä varten. Ja pääsen tässä oikein kunnolla imasemaan. Laitan ja katsotaan sitten. Se laitat sen sinne ja nyt katsotaan, että mitä alkaa tapahtua. Katsotaan nyt. No niin. Eikä tätä pidä sitten sen kauemmin kuitenkaan pitää suussa. No niin, huomaat sen. Hyvinhän se toimii. Oikein nätisti. Voidaan tarkistaa vielä, että sieltä tulee. Noin. Hyvä. Nyt me annetaan tämä viini sitten valua ihan rauhassa tähän desinfioituun astiaan. Just. Viinin käymisvaihe on nyt loppunut ja aloitamme viinin kirkastamisen. Ja sitä voisi hetken kuluttaa vaikka vähän jo maistaa. Viinin kirkastamisen? Miten se tehdään? Se tehdään niin, että me sekoitamme kaaliumsorbaattia ja rikkiä lämpimään veteen, eli sä voisit oikeastaan ottaa nämä tästä. Kun sä annat mulle sakset tuolta, niin sitten mä leikkaan ja laitan tänne. Sekoitan tähän lämpimään veteen. Ole hyvä. Joo. Kyllä tietysti repästäkin. Mutta niin, mutta mä oon tottunut käyttämään sakset. Niin, etkä tietysti sormiasta. Teen kai, laittaa. Noin.
Noin, ja sitten tämä toimenpide mahdollistaa tietysti sen, että viini voidaan jälkimakeuttaa. Eli kaadetaan. Ilman uudelleen käymisen vaaraa, noin. Ja nyt ne on siellä ja sitten pitää sekoittaa hyvin. Eli sä hoitelet sen. Kolmen päivän päästä lappuamme tämän viinin uudelleen. Ja tietystikin puhtaa sen desinfioitua astiaan, kuten aiemminkin. Ja sen jälkeen viini voidaan vielä selvittää. Siis selvittää ja kirkastaa ja siis nyt mun pää menee aivan pyörälle. Mitä? Mä en nyt ymmärrä. Sun pieni pääs menee pyörälle. No, niin. No ei se nyt ainakaan viinistä johdu. Niin kun en ole vielä ainakaan maksanutkaan kunnolla. No tää voi tietysti tuntua monimutkaiselta tää selvittäminen ja kirkastaminen, mutta kun sä kerran oot valmistanut viini, niin sen jälkeen se on jo huomattavasti helpompaa. Uska pois. Ja viinin selvittämiseksi lisätään vielä liivate ja lisäksi piihappo seokseen. Sä pistelet kyllä niin rohkeasti. Tänne vaan. Joo, okei. Okay. Piihappo olisi tossa vielä ja sitten sekoitetaan jälleen kerran. Sulta alkaa käydä nämä rutiinit jo aika mukavasti. Tossa on vähän niin kuin, ei se ole millan magia, kun se on se toinen. Sulla on vähän sitä tyyliä. Eli me ollaan nyt jo aika hyvässä mallissa tässä viinin teossa. Sitten me pannaan kansi kiinni. Saa olla siellä 10 päivää tiiviisti vesilukon alla. Ja sitten se pitää laittaa tämä astia sellaiseen paikkaan, jossa sitä ei liikutella yhtään. 10 päivän päästä viini lapotaan uudelleen. Ja tietysti puhtaa sen astia. Ja sitten sitä voi vielä siinä vaiheessa jälkimakeuttaa. Miltä se nyt maistuu? Minusta tämä on hyvä. Hyvä juuri minun makuun. Nyt annamme vielä esikypsyä huoneen lämmössä 2 viikkoa. Minua nyt aina miellyttää näin juoda viiniä täysväkevää. Ja kuule kuinka taivaisesti huilu ja kolmikieli viulu heläjää. Kotiviinin valmistus säästää rahaa, mutta se on myös mielenkiintoista. Siksi valmistamme tänään toisenlaista viiniä. Näytämme tällä kertaa, miten port-tyyppistä väkevää viiniä valmistetaan kuivatuista marjoista ja hedelmistä. Tarkoitatko väkevää maltaan vai alkoholipitoisuuteltaan? Itse asiassa molempia. Port-viinit luokitellaan yleisimmin jälkiruokaviineiksi ja ne ovat sekä voimakkaan tuoksuisia että makuisia. Port-viini on yleensä makeampaa kuin pöytäviini ja maltaan täyteläisempi. Tarvitsemme siis paljon enemmän sokeria ja hedelmiä. Hyvä Anna. Sä alat oppia. Me tarvitsemme hedelmiä, makua antamaan ja enemmän sokeria, jotta saamme korkeamman alkoholiprosentin. Siis mitä enemmän sokeria, sitä korkeampi alkoholipitoisuus. Periaatteessa kyllä. Alkoholi muodostuu käymisen tuloksena. Hiiva on itse asiassa elävä organismi. Hiivasolut jakaantuvat sokerissa ja muuttavat sokerin alkoholiksi ja hiilidioksidiksi. Eli mitä enemmän sokeria, sitä korkeampi alkoholipitoisuus. Hiivat ovat herkkiä, eivätkä esimerkiksi siedä sitä, että sokeria on liikaa, ja jos taas alkoholiprosentti on liian korkea, hiiva kuolee. No miten minä sitten valmistan hyvää portviinityyppistä viiniä? Pitää valita hiiva huolellisesti. Leipurin hiiva on hyvää leivän valmistukseen, mutta sitä ei todellakaan pidä käyttää viinivalmistukseen. Mutta enpä toisaalta tiedä, voisiko viinihiivasta tehdä leipää. No ei kai nyt sentään. Mutta jos menet paikalliseen viinitarvikemyymälään tai vaikkapa hyvin varustettuun tavarataloon, löydät sieltä hyvän hiivavalikoiman. Ja koska portviinin alkoholipitoisuus on korkeampi kuin ruokaviinien, sinun on valittava hiiva, joka kestää alkoholia 17% saakka. Mutta pelkästään hiiva ja sokeri eivät riitä muuttamaan viiniä portviiniksi, vaan pitää valita myös oikea marja tai hedelmäseos, joka antaa viinille maun. Mutta eikö portviiniä valmisteta Portugalissa viinirypäleistä? Toki, ja kuten tiedät, rusinat ovat kuivattuja viinirypäleitä, koska meillä ei ole viinirypäleitä, valmistamme tämän portviinityyppisen viinin seuraavalla tavalla. Kun viinistä on sananparsi, että se kuten totuus, karvasta on mettä. Niin hyvä, todistus se riittäköön, on vahvaa viinin oltava, ei vettä. 0,5 kiloa rusinoita, 1 kilo viikunoita. 2 kiloa kivettömiä luumuja ja 0,5 kiloa kuivattuja ruusunmarjoja.
6,5 kiloa sokeria, eli suhteellisen komea määrä, sekä käymisainepakkaus. Joo, tämän mä olen jo avannutkin. Viinin valmistuksessa on lisäksi tällainen siiviläpussi. Tän näköinen siiviläpussi. Oikein näppärä keksintö. Taas yhdessä ruveta tätä. Jonka me yhdessä tänne upotamme tänne tynnyriin. Tää on vaan kuin lakanoitten vetämistä. Joo, marja- ja hedelmäjätteet, nehän jää kaikki tänne pussiin, joten ei tarvi sen enempää niitä sitten suodatella. Ja tääkin on kahdestaan, tää käy näin näppärästi. Joo. Hyvä. Eli se on siinä. No. Ja nyt sitten vaan kaadetaan marjat ja hedelmät tänne siiviläpussin pohjalle. Voi antaa mennä sinne. Ihan reilusti. Ai miten kauniin väris. Ja rusinat tässä muuten ei saa sit kauhean paljon syödä näitä, koska sitten alkaa nää eri mitat heittelee. Ja rusinat vielä. Viimeisenä. Noin. No niin. Minä kerään roskat. Ja sitten pannaan niin paljon kuumaa vettä sinne päälle, että nämä marjat peittyy. Sä voit hoitaa sen. Täällä. Sen. Ja anna mennä vaan reilusti, noin, niin ne marjat peittyy. Hyvä. Joo, ja sitten kun vesi on jäähtynyt noin 45 asteeseen, sen jälkeen me lisätään sinne tää vanha meidän vanha tuttu pektolaasi. Ahaa, täällähän se odottaa. Tunnetaan aika hyvin muuten. No tässä nyt jotain alkaa oppia, tässä sun opastuksessa. Pektolaasit ja kaiken maailman rikkihapot. No niin. Ja sitten sekoitetaan hyviä kansi päälle. Missä se meidän kärpäslätkä on, millä se sekoitetaan? Tuo. Täällä se on, joo. Okei. Okay. Tasaiseksi. Tää, okei, okay, tää alkaa olla valmista ja sitten ei muuta kuin pannaan kansi päälle. Vesilukkoa me ei vielä tarvita. Sä oot ilmeisesti etukäteen tehnyt vähän töitä. No on aika veijari, mä tein. Joo, tää pikku tupsu tässä, se on pumpulitukko. Se on vesilukon paikalla nyt. Ero portviinin ja pöytäviinin valmistamisessa on, että koska hiiva ei siedä liian suurta sokerimäärää seoksessa, lisäämme sokerin kahdessa erässä. Sokerin lisäämistä varten kiehautamme 3 litraa vettä, johon sitten sulatamme ensimmäisen sokeriannoksen 3,5 kiloa. Joo, ja mä olen tehnyt sen jo. Oikein hyvä juttu. Tiedän, että kiusaus lisätä liikaa sokeria heti alussa on suuri. Hiivahan muuttaa sokerin alkoholiksi. Hiivasolut ovat kuitenkin omituisia pikkuveitikoita, ja ne saattaisivat osoittaa mieltään niin, että vaikka sokeria on paljon, alkoholipitoisuus jääkin matalaksi ja maku liian makeaksi. Nyt sitten kaadetaan sokeriliuos käymisastiaan ja lisätään 5 litraa kylmää vettä. Joo. Nyt saat valita. Ihan vaan se kevyempi. Nää. Tää on tämä 5 litraa täältä. Niin. Ja sitten? Sitten me jatketaan sillä, että sä voisit sekoittaa hiivaravinteen ja bentoniitin. Eli nämä? Haalea vettä, joo. Pidellä tätä lasia, niin se voi auttaa. No niin. Näin. Ja kaadetaanko tästä tähän käymisastiaan? No se voisi kyllä sinne vaikka kaataa. Sekoitetaan vielä vähän ja sitten mitataan taas lämpötila. Mittari on tässä. Ootas hetki, mä voin sekoittaa vielä tosta.